Todiin! Hyvää huomenta ja tiistai! Ja kattokaa mikä päivä! Kattokaa mikä päivä! Ai! Nyt ois ulkoilua niin perkeleesti luvassa. Joo, huomenta vaan. Joo, nyt oli toi päivityksekin tehnyt sitten tota... Tähän peliin on tullut ne päivitykset. Että päästään pelaamaan. Mutta ainoa mikä huono puoli siinä oli, niin mulla meinas enää akku tosta kännykä, eikö tosta ohjaimesta meinas loppu akku tosta. Se vilkutti sitä, että onneksi mä sain sen sammutettua ton konsolin sitten. Sain konsolin sammutettua ja tällästä meikäläinen nopeasti ottaa tässä tota noin kahvivettä pistän tässä, että ettei tota äkkiä saadaan kahvit. Hitto kun on yöllä ollut kuuma. Juman kautta yöllä on ollut hiki. Hiki on ollut saatana, vaikka on suihkussa käynyt, niin silti on semmonen hiki, että pitäis mennä uudestaan suihkuun. Kyllä mä... Ainoa mikä tossa lämpimässä säässä on huono puoli, että yöllä tarvitsee hikoilla. Se on perseestä, mutta muuten ei toi aurinko mua ei haittaa toi, että olisi lämmintä saa ollakin mukavasti. Nytkin on tänään tulossa muhkee lämmin päivä. Se on ihan hienoa, että semmosia lämpimiä päiviä on. Se on hienoa, että... Että lämmintä on, että nautitaan lämpimistä päivistä, että ne on hienoa, että niitä on, niitä lämpimiä päiviä. Ei niitä lämpimiä päiviä niin tarvitse olla, että yölläkin hikoillaan, saatana. Se on perisestä, että yöllä hikoillaan. Et jos sä käyt illalla suihkussa, niin sun ei tarvitsisi enää hikoilla samalla lailla, kun sä hikoilit ennen, kun sä menit suihkuun, ettei tarvitse moneen kertaan siellä suihkussa olla. Noin, nyt tulee ne vettä, nyt tulee se kahvi ja sitten... Tästä te ette kuitenkaan tykkää yhtään tästä hommasta, mutta se on nyt tehtävä, se on nyt näin ja sille ei voi mitään, oli taas tossa toi korkki auki. Noin, kylmää vettä tähän, näin. Ja sitten tästä se lähtee. Kiitoksia lahjoituksesta vaan. Tää multivitamiini Fruit Mix. Ensimmäinen tabletti. Nyt on niitä 40 tablettia naamariin sitten. Pitäisikö tehdä sitten näistä molemmista? Oho. Tosta. Ja tästä, että 40 tablettia olisi nytte. Ja 40 videoa joka aamu. Joka tabletin aamuna otetaan tommonen ja tehdään video siitä. Niin kyllä siellä monella varmasti paukkuisi hermot niin saatavissa, että joka aamussa vedetään tommonen vitamiininaamari ja kuvataan se vielä videolle. Niin se voisi olla... Siellä voisi jo kaikki nähdä punaista niin perkeleesti, että lähtee, mutta ja meikäläistä vaan naurattaa. Näinhän se voi mennä. Ei voi haittaa noin. Ja siitä just niin kun mä katselin sen ne tunnelivideotkin, kun vedettiin siellä uudessa tunnelissa, mikä tulee sitten tuohon Tampereelle, ne oli erittäin hyviä. Oli erittäin loistavia ne videot. Joo, se näkee alapeukuistakin, kun moneen oli kakkososan, moneen se näki alapeukuista sen kakkososankin suun niinku suhteen, että moneen se vitutti se kakkososakin, että ei kiinnostanut katsella, kun meikäläinen pyöräilee jossain tunnelissa ja fiilistelee niin perkeleesti. Ei moneen kiinnostanut alapeukkujen suhteen. Kyllä näki, että moneen paukutti punaisella oikein, kun kattelee video, niin kyllä hermot veti punaiselle. Että jos on joku, jos sais tiettyjen katsojien niin kuin hermotason laitettua mittarilla, niin monella
monella paukkuisi mittarit ihan paskaksi. Vetäisi ihan punaisella oikein mittarit niin, että kauhea meteli, kun mittarit huutaa punaisella tietyillä katsojilla. Varmasti vetää mittarit punaisella. Jos ruvetaan niitten sitä niin kuin hermotasoa mittaamaan, niin kyllä siellä monella vetäisi punaisella mittarit, mutta ei siitä sen enempää. No niin, nyt sitten vitamiinit naamariin ja tästä lähtee tiistaipäivä ja kahvit sen jälkeen naamariin. Niin kyllä jaksaa tämän päivän taas mennä eteenpäin. Ei muuta kuin ota sinäkin vitamiini ja naamari, niin pärjäät paremmin. Näin kuin heps kukkuu. Hölkyn kölkyn vaan sanon minä. Näin, siitä se lähtee. Joo. Katsotaan, mitä tää päivä tuo tullessaan, että jep, ei muuta kuin tsemppiä vaan heti aamuun ja koittakaa pärjäällä jaksaa. Meikäläni niin ajattelin tästä ottaa sen. Mistähän mä sen nyt... Niin, mun piti täältä ottaa sitten toi kahvikuppi oli jäänyt tänne. Hän taas. Jää taas toi yksi. Noin. Joo, mä jaan tosta yhden kuvan. Noin ja... Toisa täytyy tykätä tosta, noin. Sitten tommosta melkein mä oon juonut tossa. Tollasta on melkein itekin jo maistellut. Aitoa kafeleivässä ja tosta smoothia. Juu. Joo, ei muuta kuin... Ei muuta kuin tsemppiä kaikille ja meikäläinen menee sen kahvin pariin ja pistää vaatteet päälle ja kattoo sitten, että minkälaiset vaatetukset tästä pistetään päälle sitten, että mennäänkö shortseilla vai millä tästä sitten, millä tästä lähdetään sitten liikenteeseen. Ai niin. Tässä on, ei tota on videoita, ei tässä ollutkaan niin pahasti, mä katsoin, että mitä videoita mun katsottavana. 43 minuuttia olisi yksi video. Joo, ei kerkiä, ei näin aamussa kerkiä mitään katsoa, mutta ei tässä sen kummempaa, että kahvit naamariin ja peti perataan tosta ja lähdetään tästä nopeasti liikenteeseen ja ei muuta kuin tsemppiä teille kaikille ja joo, tää on ihan hyvä systeemi tää, mitä mä oon nyt tähän faniryhmään ottanut tän systeemin, niin että itse pääsen niinku, tää on siitä hyvä homma meikäläisellä tässä faniryhmässä, että mä pääsen itse nyt määrittelemään nää systeemit, että mitkä kommentit pääsee läpi ja mitkä ei, ettei kaikki pääse juhlimaan siellä ja porskuttamaan. Näin. Hei, sen kummempaa. Hyvää tiistaita kaikille ja meikäläinen pistää tästä aamun käyntiin ja tämmöstä. Ei muuta kuin mukavaa aamua, alkavaa aamua kaikille ja tällaista. Osaatko sinä sanoa, mikä tämä on?
tällaista. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin heti aamusta. Tällaista, että jos se ei kiinnostanut, niin sitten ei kiinnostanut ja se on voi voi näihin kuviin ja tunnelmiin, kun kaikkia ei voi miellyttää.